Suomalaiset on yleensä aika karkoja käyttää värejä. Se on kyllä itse asiassa mun mielestä hieman parantunut, koska nyt tavallaan trendi on se, että käytetään enemmän värejä ja tuodaan tavallaan pehmeyttä koteihin. Sen sijaan, että vaihtaa sohvalle esimerkiksi koristetyynyt, niin miksei samalla voisi kokeilla maalata vaikka kaksi seinää sieltä olohuoneesta. Se on aika helppoa ammattilaiselta, kun kysyy neuvoa vaikka ihan maalikaupassa, niin varmasti löytyy se oikea sävy. Siinä sävy tavallaan valintatilanteessa kannattaa myös miettiä se, että onko se himmeä vai kiiltävä se seinä, pitääkö sitä pyyhkiä vai ei. Mutta väittäisin, että tuut yllättymään, kun kokeilet seinän maalaamista. Se on aika helppoa, aika nopeaa ja se on helposti muutettavissa, jos menee pieleen.